Meillä oli tiedossa taas perinteinen äititytärpäivä, mutta tällä kertaa me mentiin tosi pitkästä aikaa Lahteen. Tää oli oikeasti aika nostalgista, koska silloin kun mä ja mun sisko oltiin pieniä, niin me käytiin tosi usein just Lahdessa shoppailemassa. Toi on kyllä kätevä, kun sinne ajaa tästä Kouvolasta vaan sen jonkun 45 minuuttia. Lähdettiin ihan ekana vaan kiertelemään noita kauppoja, ja mä olin Helsingistä Ritualsilta kattonut tollaista yhtä hiustuoksua. Mä heti silloin jo ihastuin tohon, koska toi tuoksuu siis niin hyvältä, just sellainen ihanan puhdas tuoksu, niin nyt mä vihdoin sitten ostin sen itselleni ja sen jälkeen me suunnattiinkin sitten syömään ja no siis me mentiin hamppareille. Ois voinut varmaan valita jonkun hienommankin ravintolan, mutta meillä nyt teki mieli burgeria ja noi toimi kyllä erittäin hyvin. Yllättäen mä aloin taas sotkemaan, siis mä en tiedä miten mä aina siis säädän jotain, mutta onneksi tosta nyt ei jäänyt kovin isoa tahraa tohon paitaan. Ruoan jälkeen oli sit pakko saada jotkut jälkkärikahvit ja siinä näkyy muuten minä ja äiti, niin sunnattiin tollaseen aivan ihanaan kahvilaan. Mä voisin lähteä vaikka heti Lahteen uudestaan ihan vaan tämän kahvilan takia, siis toi oli niin symppis paikka, ihan kuin olisi mennyt siis johonkin mummolaan kahville. Mä otin jonkun tollasen mustikkapullan ja toi oli kyllä ihan älyttömän hyvää, mutta ilmeisesti me ei saatu meidän makean himoa taltutettua, niin otettiin sit vielä jotain tollasta apua, mikä ton nimi oli? Baklava oli siis ihan hyvä, mutta en tiedä ostaisinko uudestaan. Sitten oltiinkin jo kotona, tein siinä vaan iltatoimet ja menin nukkumaan. Moi moi!